esirippu saapuu, kansalle viritetään unitaajuus. Kamerat valvoo, ettei täällä herätä idiotismin valheet täyttämässä elämän. Tietolähteet osa totuudesta kertoo, vielä kun siihen päälle lietsotaan pelkoa. Sotkeudutaan mielikuvien verkkoon, ota siinä sitten vittu kriittisenä selkoon. Huomenta Suomi, kuka ehti ensin? Kuoleman luodis, onhan sota-ajan henki. Pelon luojana uutiset suuryhtiöiden renki. Näkökulman valitsee osakkeenomistajan sentit. Eikös media saanut aikaiseksi senkin, että sika-influenssasta rikastuu arvattenkin jenkit? Tai globaali monikansallinen lääkefirma, niin tai näin markkinatalous nostaa kädet ilmaan. Voiton merkiksi kansan juostessa kilpaa, mainosten perässä tajuamatta et ne filmaa. Demokratia ja vapaus tuudittavaa untavaa, tietoon valtaa eikä sulla ole kosketusta kumpaakaan. Uusvaalan niemen äänen hiljensi talousmahdit, puhtaan valtavirran roskalehtien ajojahdil. Ja jos mikään ei ja tukiainen pääs myydään, niin onko ihme jos et nää Libya sodan syytä? Mediateatterin esirippu saapuu, kansalle viritetään unitaajuus. Kamerat valvoo, ettei täällä herätä idiotismin valheet täyttämässä elämän. Tietolähteet osa totuudesta kertoo, vielä kun siihen päälle lietsotaan pelkoa. Sotkeudutaan mielikuvien verkkoon, ota siinä sitten vittu kriittisenä selkoon. Terve poika, seuraapa johtajaas, ota tosta naru ja sido se sun kaulaas. Äläkä kysy miksi, se oli jo sovittu juttu. Edellisille sukupolville kovi on tuttu. Monen mutkan kautta ollaan ajauduttu siihen, että media ei oo enää muuta kuin business. Eikä pieni mieli uskalla laittaa vastaan, kun mustat sanat valkoisella niin paljon painaa. Ihmiset panikoi, kun ne lukee uutisia, ja siitä paniikista kirjoitetaan uusia. Jani edelleen tuloksena pirun rinki, jonka rattaisin meikäläiset kapuloita pisti. Miten on voinut saada kansa uskoa, että hiilidioksidi lämmittää ilmastoa? Valhe liian pitkälle syötetty saatu, kun kupla poksahtaa, kuka ottaa vastuun? Mediateatterin esirippu saapuu, kansalle viritetään unitaajuus. Kamerat valvoo, ettei täällä herätä idiotismin valheet täyttämässä elämän. Tietolähteet osa totuudesta kertoo, vielä kun siihen päälle lietsotaan pelkoa. Sotkeudutaan mielikuvien verkkoon, ota siinä sitten vittu kriittisenä selkoon. Nää päivien lippuva, uutisten kippuva, samat musteroiskeet, ne toistuu joka sivulla. Kautta kipupiste, Ari haavoihin, aamu-uutiset ja me kangistutaan kaavoihin. Ei haluissa vaan ove jäädä vaan himaa, ne todistelee Olkiluodosta, ei tuu uutta Fukushimaa. Sä voit hyvin jos ne kertoo sun voiva, yhtälö luo hihnaansa hirttyvän koira. Totuus on totuus, sit on lehtien totuus. Huomion kipeet keräämäs palstatilaosuut. Ne kertoo mitä haluut kuulla, tai justiinsa se mitä sun pitää tän massan liikkeistä luulla. Sulje silmät, voiko toi tää mielestä? Lehtimiestä pierrettää ja kansa jatkaa kierrettä. Apua 7 päivää alibi seurassa, aivopese hyväksi, käytä lopulta teurasta. Mediateatterin esirippu saapuu, kansalle viritetään unitaajuus. Kamerat valvoo, ettei täällä herätä idiotismin valheet täyttämässä elämän. Tietolähteet osa totuudesta kertoo, vielä kun siihen päälle lietsotaan pelkoa. Sotkeudutaan mielikuvien verkkoon, ota siinä sitten vittu kriittisenä selkoon. Luohan lumetta, muunnetaan puhetta manipuloimalla massaa. Vittut mulle kun johtoportalle kilisee kolikota kassaa. Se on niin, että valtamedian kierro vähän väliä levii vääristelty väärä tieto. Ja ne kertoo sen, minkä ne itse parhaaksi näkee.